3, 2, 1, aja. Oikee loiva, vasen loiva, oikee loiva, pitkä. Vasen eri 3. Oikee loiva, 6. Vasen eri 4. Oikee loiva, 6. Vasen eri. Oikee loiva, irraa. Vasen loiva, 5. Vasen loiva. Oikee loiva, 4. Oikee eri 4. Oikee loiva. Vasen eri 5. Vasen loiva. Oikee loiva 6. Oikee täys 4. Vasen loiva pitkä 5. Oikee laita heti nyppy 7. Oikee täys silta 100. Vasen loiva 4. Oikee eri. Oikee loiva. Vasen loiva 4. Vasen loiva pitkä. Oikee loiva. Vasen loiva 4. Nyppy. Oikee loiva 5. Vasen loiva irraa. Oikee loiva 3. Vasen loiva 5. Vasen loiva irraa. Oikee nopee pitkä. Vasen loiva. Yli nypyn. Vasen eri. Oikee loiva 3. Oikee eri. Oikee loiva 5. Oikee loiva heti yli nypyn. 7. Oikee loiva. Vasen loiva 5. Vasen loiva. Oikee loiva 3. Vasen loiva. Oikee eri 8. Oikee eri 3. Vasen loiva 3. Oikee loiva 5. Oikee loiva, vasen loiva 5. Oikee loiva, vasen loiva 3. Oikee loiva 6. Vasen loiva heti yli nypyn 3. Vasen loiva jatkuu yli nypyn 5. Oikee loiva 3. Vasen eri pitkä yli nypyn 7. Oikee loiva irraa. Vasen loiva 3. Oikee loiva 7. Oikee nopee 3. Vasen eri pitkä 3. Oikee loiva. Vasen loiva 3. Oikee eri. Vasen loiva heti yli nypyn 8. Vasen eri 6. Oikee loiva 3. Vasen loiva. Oikee loiva jatkuu yli nypyn 8. Maali oikee eri.